Joo, hyvää uutta vuotta vaan kaikille YouTubettajille. Ja me ollaan täällä Karhun torilla ja siellä näkyy kalitölkki ja myös ainakin näkyy kalitölkki. Mennään tonne Karhun torille katsomaan valosouta ja ilotulitusta. No ei se mitään, mä hoidan. Mä ajan. Kattelee. Mä en tiedä, näkyykö se. Porukko on pipoa, mutta ei se mitään. Todennäköisesti lähdetään jo aikaisemmin. Joo, jatketaan kohta puoli, kun toi valosoo alkaa, niin jatketaan kohta puoli. Näin kuvia näin tunnemme. Puolesta iloista ja säihtyvää uuden vuoden juhlaa ja hyvää vuotta 2015. Tuhannet kiitokset Kaapo Kulttuuritehtaalle tästä illasta, tästä upeasta koko perheen showsta ja siitä, että me yhteistyökumppanit saamme olla mukana. Yhteistyössä on voimaa. Voimaa on myös positiivisessa ajattelussa ja asenteessa, ja niitä me kaikki tarvitsemme uuden vuoden eväiksi. Joulun alla ruotsalaislehti Expressen luetteli 11 syytä rakastaa Suomea. Listalla oli muun muassa se, että Suomi on rankattu maailman toiseksi onnellisimmaksi maaksi, ja suomalaiset maailman rehellisimmäksi kansaksi. Yle Uutiset haastoi lukijansa kehumaan Suomea ja jakamaan ajatuksensa hashtagillä Kehu Suomi. On hyvä välillä muistaa kehua myös kotikaupunkia. Mitä kehuttavaa sinä löydät Kotkasta? Minun 11 syytäni rakastaa Kotkaa ovat ihmiset, ystävällisyys ja reilu kotkalainen asenne. Uusi E18 moottoritie, yksi huijaus Helsinkiin, uusia mahdollisuuksia ja työpaikkoja. Puistot, ehdottomasti Suomen kauneimmat. Ympäristö, joka päivä erilainen merimaisema, meidän Kymijoki, hienot lenkkikoulut. Suomalainen koulu ja kotkalaiset opettajat. Luotan, että lapsemme ovat hyvissä käsissä. Kantasatama, upea merikeskus Vellamo ja sen ympärille rakentuva innostava ajanvietekeskus, hauskaa tekemistä ja työpaikkoja. Kotkalaiset yritykset, eteenpäin menevät yritykset innostavat muitakin menestymään. Omat ja lasten harrastukset kokoavat uudet ihmiset, kasvattavat. KTP. Yes. Menestys Kulis ja koriskentillä yhteenkuuluvuus. Konsertit, teatteri ja näyttelyt ovat yhteisöllisen kulttuurikaupungin sydän. Tori, possukahvit ja ylittämätön tapahtuma. Vuosi 2015 tuo listalle uusia asioita. Ihan tähän viereen nousee upouusi Karhuvuoren koulu ja kirjasto, joka antaa tilan uudenlaiselle toiminnalle, tapahtumille ja kohtaamisille. Toivon, että vuosi 2015 on Kotkassa yhdessä tekemisen ja innostumisen vuosi. Ollaan ylpeitä Kotkan värikkäästä historiasta ja vahvasta perinnöstä. Kotka on aina noussut vaikeistakin paikoista. Käytetään sitä hyvää, mitä meillä on. Tartutaan mahdollisuuksiin. Paiskitaan töitä ja laitetaan itsemme likoon. Nyt on kuuma. Annetaan raikkaan merikullan työntää meitä eteenpäin. Thank you.
ääni tulee.
kanssa. Me by surprise. Where I was going, I fell into your arms. Came into my crazy world. Baby, you will flow to my veins. I'm a